Joo. Meni aika lähellä. Ei se mitään, heiluttele vaan. Katsotaan saadaanko se tulee. Se saisi vähän mennä syvemmälle, alemmas pikkusen, kun se ei niinku taho reagoida mihinkään. Vieläkin vähän. Siinä hyvä. Te hemputtele vaan siitä. Nyt se lähti tulee. Mau. Tarviiko kahva? Ja irti. Möhliks sä tonkin? Tää oli yhtä kiinnostunut tosta vieheestä kuin Ilves mestaruudesta. No niin, Hannu. Mitäs välineitä sulta nyt Garminilta löytyykään tästä sun opasveneestä? Elikkäs mulla on tässä palvelee GPS-mappisarjan näytöt. 3 kappaletta löytyy 16-tuumaisia ruutuja. Ja nää on sitten varustettu. Mulla on GT56 viistoanturi. Ja toimii mulla pääviistona. Ja sitten LSV34 liveantureita löytyy keulasta. Keulamoottorista perspektiivitilassa ja sitten mulla on sivutolpassa eteenpäin näkymä sitten. Okei. Kattava setti. Kyllä tällä pärjää hienosti. Hienosti kyllä monessa tilanteessa. Että Tässä veneessä ei ole ihan perinteistä tuulilasia, mutta tämmönen Garminin tuulilasisysteemi löytyy. Kyllä. Siinä on aika hyvä. Vaan kerkee vähän vielä laskee, niin saadaan vähän lähemmäs vieheen ja vastari vähän paremmasta paikkaa. Joo, nyt mulla jäi veto päälle. Jaha, tullaan. No, nyt jee. Nyt se jäi kiinni. Hyvä Mikko. Hyvä Hannu. No, hyvä Mikko. Jee! Olisiko se 90? Joku semmonen.